No niin, ihmiset, mä lähden tossa tosiaan sunnuntaina, tämän viikon sunnuntaina tuonne Italiaan, ja mä ajattelin, että voisi tehdä tämmöisen pakkausvideon. Mä oon vähän laittanut tuohon sängylle valmiiksi, mitä mä otan. Että täällä on, no niin, tässä on ensimmäinen 3 tämmöiset mustat shortsit sinne. Sitten sukki tulee lisää nyt pesusta, nyt mulla on 1. Sitten uimashortsit, niin ne tulee kans. Ja sitten 5 kaalasärit, näitäkin tulee pesusta lisää. Joten asetellaan nämä vähän paremmin tänne. Niin mä voin sitten tähän kun jutun sinne on paremmin. Noin, nyt on ne shortsit laitettu. Sitten seuraavaksi laitetaan vähän kalsareita. Tähän tulee taas joku semmonen transition. Noin, nyt on bokserit. Sitten laitetaan noin sukat tohon. Ja uimasortsit. Mä nyt kyllä viikkaan nää vielä jotenkin. Ja muuten shoutout mun vanhemmille, jotka tuli tämmöstä ihan hullut tuolta Puolasta. Joten nyt mä viikkaan nää. Noin, nyt on nääkin viikattu ja seuraavaksi laitetaan tänne. Tää on vähän vaikea yhdellä kädellä. Laitetaan puhelin tonne ja sitten sieltä. Noin, nyt siellä on uimashortsitkin sit. Ja muuta. Ja vielä laitetaan sinne, mutta en kun otan mukaan, mutta laitan pieni ainakin noin släpärit tossa. Sitten varmaan just tästä kaikki nää aurinkorasvat ja hammasharjat ja semmoset. Et joo, mä jatkan tätä kuvausta sit huomenna, kun pesus tulee paitoja ja sukkia ja boksereita, niin mä jatkan tätä vielä huomenna tätä pakkaamista. Näin, uusi päivä siis. Tänään jatketaan tätä mun laukun pakkaamista sinne Italiaan. Ihan vaan, niin täällä on nyt 3 shortsit, 1 uimashortsit, 5 bokserit ja 1 sukat. Onneksi mulla on nyt pesusta paljon lisäyksiä. No niin, mä otan tosiaan 7 sukat ja 7 bokserit. Täältä löytyy just hyvin 2 bokserit. Eli sinne menee tonne, missä on muutkin bokserit. Niin ottakaapa vaan, me pitää tälleen viikata, että mahtuu, koska tää on silleen suht pieni tää laukku, niin tässä ei ole ihan loputtomasti tilaa. Noin, sit vielä mulla on tällä hetkellä tuolla 1 sukat, eli sit vielä 6 vantuu. Ota, mulla on nyt ihan sama 5 sukat. Kyllä mä nyt näin pärjää. Joo. Laitetaan nekin tonne. Noin, siihen ne meni hienosti. Sitten 1 pitkät housut. Eli ne on farkut, mitkä mä laitan, kun me lähdetään niinku lentokoneeseen. Ja sit 1 pitkä semmonen paita tai joku. Täällä on näin. Tuossa on hupparia. Housut. Mä menen kattoo vielä tai kodinhoitohuoneessa, että olisiko siellä yhtään. Joo, mennään sinne. Joo, siellä oli 1, mutta se on kuivu, niin laitetaan se sitten myöhemmin. Niin on tosiaan niitä paitoja, jos voinut ottaa, mutta mulla oli tuolla kasalkin varmaan jotain. No otetaan ainakin tästä pari tämmöstä valkosta. Mä viikkaan nää vähän niinku pienemmäksi. Ja sit nää mahtuu paremmin. Mä vedän nää vielä ei mut laitetaan siihen. Se tulee vielä pari valkoista paitaa, niin mä otan ne. Joo. Tää on tämmönen jenkkifutis-tyylinen paita. Otetaan tää kyllä paremmin. Nuo.
Mitäs muuta? En mä nyt. Ja sit tässä on tää. Itse asiassa tää menee kanssa tämmönen baseball-tyylinen paita. Ottakaas. Niin tämmönen, niin taitaa olla tääkin. Mä nyt laittelen tää jotenkin. Oi näin pieneksi. Sitten se on tuolla. Noin. Niin sekin on nyt tuolla tosana. Täällä on vielä tila nyt. Tohon mahtuu. No mä otan vielä yhden niinku tämmösen V-paidan ja sit mä otan vielä yhden pitkän, niin mahtuu tuohon. Sitten tänne varmaan menee, jos tänne mahtuu, niin mun läpärit ja sit se niinku missä on hammasharjat ja aurinkorasvat ja sen semmoset. Niin se nyt ainakin vielä. Et joo. Tää nyt pakkailuvideo nyt rupees olemaan tässä. Joo, tosiaan seuraava video tulee varmaan maanantaina tai sunnuntaina, kun mä sunnuntai lähetään, niin me tullaan Milanoon aika aikaisin joskus siinä 12 maissa, niin sellaista. Kyllä mulla on sit siinä illalla vielä aikaa editoida. Niin seuraava video tulee sunnuntaina. Nähdään ensi videossa. Moi moi!